Moikka teille kaikille hyvät katsojat. Tällä kertaa pelataan tämmöstä kuin Ghost Rex. Joku tämmönen PlayStation 2 peli. No, tämmöstä me pelataan. Tässä on nimi. Tässä tämän verran on ikäraja, mutta ei se meitä kovinkaan paljon haittaa. PlayStation 2. Tietenkin. Mutta nauttikaa. Nähdään pelin parissa. Nauttikaa. No niin, elikkä tämmöinen peli. Laitetaanpa tuonne. Otetaan jopa English. Ja ruvetaanpa pelaamaan. Tämä on niin sanottu sotapeli. Niin sanottu sotapeli tämä. Ja en tiedä oikein, tai olen pelannut tätä, olen päässyt aika pitkälle jo melkein läpi koko peli, mutta en ihan ja en tiedä, että onko tämä savettanut tämän koko pelin. Mutta jos ei ole, niin sitten se ei oikein paljon haittaa, että tekin saatte nähdä, miten tätä peliä pelataan, niin kuin alusta ja loppuun. Tämä on semmonen Let's Play kautta hemmetin juttu, että näitä tulee ainakin olemaan aika lailla monta osaa. Koska minä en tule tekemään kuin pari semmosia multiplayer online. Tuossa continue. Jees. Ei, back. Shit. Nähdään kohta. No niin, ollaan täällä ihan kokonaan pelin parissa. Ollaan nyt. En tiedä minne tämä johtaa meidät, minne kenttään tämä johtaa meidät. Äsken tuli pieni virhe, niin no niin, ollaan täällä eka vaiheissa, kuten huomaatte. Turva kiinni, miehet. Mikä vittu toi on? Oi, anteeksi tästä. Mutta Ottakaa minä hoida homman, että ei teille tule mitään semmoista vakavampaa, semmoista, että se näyttää ärsyttävältä. Mutta nyt pitäisi olla ihan suhteellisen hyvä tämä, joten aloitetaanpa pelaamisen. Elikkä ekana täällä on joku tämmönen hemmetin boksi, en tiedä mitä helvettiä tässä pitäisi tehdä. Mutta no minä teen. Tuolla on minun elämät ja että onko mä kyykysäätä tälleen ja pommeja on ja näin. Mistä vaihdettiin aseen? Tuosta vaihdettiin aseen. On granaattia, on kaikkea. Tosta zoomattiin. Kohta päästään reiskimään. Tässä pitäisi olla joku tyhmä tyyppi, joka ei niinku millään huomaa meitä, just toi. Menemme sen taakse sitten jossakin vaiheessa. Tehdäänpä headshot. Mutta muuten ei kerran epäillä meitä.
Missä se jätkä? Mitä helkkari sit katos? No. Saatana noin jätkä noita. Mene. Kun tää jätkä ei jaksa juosta. Tyypäli jätkä. Mä en ole ikinä huomannutkaan, että se on joku tommonen. Ai, checkpoint. Checkpoint. Ai niin joo, vittu. Voi vittu, ne huomas se. Ei helkkari, nyt. Toi mä oon huomannut, mutta ei, älyks. Ylös. Turpa kiinni, jätkä. Ai jahas. Ja päähän. Noin. Headshotti tuli. Niin sullekin. Alas vaan. Hitto. Noniin, alas. Ai niin joo, vittu tässä tulee kovaa tappelu. Aaaaaa! Vittu. Rupette apuria. Fuck. Let me hell out here. Fuck. What the police? Get the fuck out of here. Get the fuck out of here. Näpössä mä nänä vittu. Osu siihen. Noin. Ai helkkari. Onko heti granaati? Sinäkö se olisit? Ai vittu. Aha, sielläkin on jätkä. Vittu. Vau, se onpa hienossa paikassa se sun käsi. Elääkö sä? Ihan tosi hei. Mä otan granaatin tän. En mä jaksa tätä ennen. Noin. Mennään. Mä menin seinään päin. Mä oon tyhmä. Mene. Täällä jossakin pitäisi olla meidän puolella. Tai tässä jossakin pitäisi olla helikopteri. Joka on meidän puolelta. Joo, tuollahan se onkin. Mennään tähän ovelle. Joo, tuolla on meidän puolulainen. Päätään tästä tähän. Kysytään tuolta jätkältä, joka puhuu meillä tuolla. Hetkinen, hei takaisin sieltä. Kerran mä olin niin tyhmä, että mä menin tän alle, niin mä kuolin. Vaikka mä olisin päässyt siitä suoraan toiseen kenttään. Sitten sait. Tää on meidän puolulainen. Terve. Mitä jäbä? Hei, katso mua. Katso minua. Katso minua suoraan Tämä ammuu sua. Okei, tuohon. Mene tuohon. Menepä sittenkin tuon. Sitten tonne. Seuraa mua. Menepäs ite tonne noin. Minä menen tähän näin. Otetaan kunnon röntky. Ja siinä tuo pitäisi kohta räjähtää tuosta. Noniin. Noniin. Ollaan valmiita. Mä oon kädessä. Vauhtia.
No niin! Noin. Ensimmäinen kenttä on läpäisty. On meillä ainakin minuutti vielä aikaa vetää sitä niinku tätä. Vauhtia. Ai, mä menen tänään äitillekin. Anteeksi, jos te ette näyttää minun kuvauslaatuni on aika lailla paskinta laatua. En voi tälle tehdä vielä ainakaan mitään. Minun pitäisi ostaa facecam. Tai no vittuut. Niin bla bla bla. Tää on aika lailla vaikeeta siinä mielessä. No niin, ollaan taas täällä. Meidän pitäisi aika peru äkkiä tehdä jotakin. Eikö niin joo, meidän piti mennä sinä tuonne. Menen tähän. Herrasmie. Ota vittu. Noniin. No niin, voi passaa. Nyt tuo räjähtää noin. Se posahti. Tonne pitäisi tulla noita jätkiä. Jota me ammutaan ne. Tuo toinen jätkä ampuu noin muut. Mitä? Sulla oli tarkoitus mennä tonne noin. Okei, perä. Tuu myö. Tuu jätkä. Seuraa mua. Seuraaks mua? Provne. Sen nimi on Provne. Ton jätkän nimi. Pommiekki. Siitä räjähti. Siellä on toinen meidän etsimämme jätkä. Ammussa! Ai vittu! Ai vittu! Ammussa! Onko siellä vielä jotain? Nopeasti. No niin, eiköhän tämä video olisi ollut tässä. Tämä video olisi tässä hänenkin puolestaan, kuka helvetitä, anteeksi. Anteeksi mies. Niin no niin, me lopetetaan tähän näin tämä pelailusessio. Minä laitan tämän kiinni, joten odottakaa siihen aikaan. Elikkäs tommoista pelisarjaa tulemme sitten pelaamaan lisääkin. Niin tommonen sotapeli, sanotaanko, että 5/5. Ihan jees peliksi, PlayStation 2 peliksi. Niin no niin, muistakaa tilata, jos te ette ole tilanneet minua, niin tilatkaa, tykätkää, kommentoikaa ja kaikenlaista. Tykätkää peukku ylös, tykätkää peukku alas. Ja muistakaa tilata minut, please, jos ette ole tehneet sitä jo aikaisemmin. Se olisi moikka.